Mielenkiintoisia juttuja tapahtunut. Alkusyksyt oli semmoinen niin kuin, tilanne, mikä oli Unkari ja Itävallan rajalla. Siellä oli semmoinen tilanne, että siellä oli niin kuin, juna. Ja se oli ihan täynnä. Niin kuin, pakolaiset oli tupannut se niin kuin, ihan täyteen pakolaisia. Ja ne ei tiennyt, mihin juna on menossa. Ne ei halunnut tulla sieltä ulos. No ei se mitään, ei niitä olisi päästettykään ulos. Omituinen tilanne. Miettikää mikä skenaario. Tuleeko siitä joku muu tilanne mieleen? Euroopassa on kriisi, siellä jossakin on juna. Se on täynnä hätääntyneitä ihmisiä. Ne ei tiedä, mihin juna on menossa. Tuleeko siitä jotain mieleen? Vai onko minä ainoa? Vai muistatteko te? Vuosi 2010, tosi luminen talvi, VR oli ihan sekas. Oikeasti. Älkää viittikö nauraa, minä olin siellä. Minulla oli paha olla. Siellä oli paljon pakkasta, paljon lunta, lentolaukkua ei voi vetää, kun renkaat jumissa, lunta ja jäätä välissä. Kukaan ei tiedä yhtään, mitä tapahtuu. Yhtäkkiä tulee kuulutus, blim blim, tämä juna menee Mikkeliin, eikä mene, toi on eilisen kuulutus. Kaikki on ihan sekaisin. Yhtäkkiä Tantereeseen tömähtää sieltä pikajunasta joku konduktööri. Se on niinku aivan loppu, sillä on niinku airbagin kokoiset silmäpussit. Ja se näyttää siltä, että älkää kysykö minulta mitään, tai minä tapaan joitakuita ihmisiä. Meillä oli paha olla. Missä pakolaiset oli silloin, kun minun puoli olisi täytynyt pitää? Kysy vaan.